Morjens! Tämä on Studio Streetin vieraissa podcast ja äänessä Marko Koivuporras. Mulla on tässä useamman vuoden ollut mielessä, että tämän päivän suomalaisia valokuvaajia pitäisi saada ääneen kootusti johonkin paikkaan. Mulla oli vaihtoehtona aika pitkään tehdä sellaista videodokkaria, mutta tällaisena yhden miehen tuotantona olisi ollut kohtuullisen raskas toteuttaa sellainen. Ja tuossa syyskuun alussa tajusin yhtäkkiä, että tällainen podcastihan voisi olla aika näppärä, aika realistinenkin toteuttaa tällaisena kevyempänä tuotantona. Ja niinpä meillä nyt tässä vajaa kuukausi myöhemmin onkin sitten ensimmäinen lähetys valmiina. Valokuviahan tällaisessa puhelähetyksessä on vähän huono esitellä, mutta juttuun liitetään toki aina sitten linkit mukaan niin, että päästään ihastelemaan sitten ihan näiden tekijöiden omilta sivuilta sitä tuotantoa. Jutun aiheet ja painotukset elää toki melkoisesti tässä, kun ohjelma vanhenee. Tämä on nyt ensimmäinen lähetys ja katsotaan, mitenkä homma tästä eristyy. Joka lähetyksessä on tarkoitus kuitenkin kuunnella pääosin sitä vierasta eikä sitten niinkään meikäläistä. Valtaosa näistä lähetyksistä tullaan varmaankin tekemään puhelinhaastatteluna, mutta aina omien kulkujen ja mahdollisuuksien mukaan koitetaan päästä ihan nokatustakin kuvaajien kanssa rupattelemaan. Se on aina mielenkiintoisempaa tietysti kohdata ihan henkilökohtaisesti kuin näin puhelimen välityksellä. Tässä ensimmäisessä jaksossa meillä on vieraana Antti Karppinen. Valitettavasti tämä kansainvälinen Skype-yhteys Kuopioon pätki aika rajustikin tuossa välillä, mutta eiköhän tuossa Antin tekemisen tyyli ja tavat tuu selville. Mennään kuuntelemaan. Niin, Antti Karppinen, tervetuloa ensimmäiseen Studio Streetin vieraissa podcastiin. Kiitoksia. Niin, sä oot ottanut somen haltuun niin vahvasti, että ei nyt varmaan ole vierasnimi kovinkaan monelle valokuvausta aktiivisesti seuraavalle ainakaan, mutta nyt annas nyt vähän esittelyä kuitenkin, että mikä mies ja mitä se tekee. Joo, pahoittelen nyt tähän alkuun tätä minun Esko Mörkö lukee vanhoja rattoja ääntä. Tässä on pieni flunssa ollut päällä, ilmeisesti vähän liikenteessä, mutta yrittäkää nyt sen verran kärsiä kuitenkin. Niin siis kuvia jonkin verran teen, eli enemmän katsomaan kutsun itseäni digital artistiksi kuin valokuvaajaksi. Ja pääsääntöisesti kun teen kuvia, niin ne on mainospuolen kuvauksia. Osa-alue on tuo koulutukset, mitä teen nyt sitten. On aika voimakkaasti kasvanut se puoli. Ja kuvathan on tuommoisia vahvasti tarinankerrallisia henkilöä tai palvelukuvia. Melkein aina ihmisiä kuvissa, että en hirveästi niin kuin, tykkää silleen valasta. Tai ei riitä kärsivällisyys valasta yksittäisiä tuotteita. Että enemmän ihmisten kanssa kyllä kaikki kuvat melkein pyörii. Joo, että niin kuin sitten jos on tuotekuvaakin, niin siinä olisi kumminkin sitten se käyttäjä mukana tai sitten ihmisen kautta kuitenkin. Joo, kyllä mielellään, että sitten jos pitää tuotteita kuvata, niin kyllä mä mieluummin sen annan meidänkin firmassa noille muille kyllä niin kuin tehtäväksi, että ne saavat noiden peilien sun muiden pahvinpalasten kanssa pelata, kun mulla ei riitä siihen sitten se oma kärsivällisyys. Joo, sä kärsivällisesti kumminkin käsittele kuvia, että mutta se ei, niin kuin kuvaaminen pitää olla sulla sitten nopeatempoista juttua, vai mikä sulla on niin kuin kuvaamisen ja kuvan käsittelyn suhde toisiinsa? Mennäänkö kuvaus edellä vai käsittely ja se tarina edellä ja se rakennetaan se maailma siihen, vai mikä sulla on niin kuin ajatus tässä? No sehän riippuu niin paljon niin kuin projektista, mutta kyllä mä niin kuin pyrin olemaan myös tosi tarkkavalaisia. Siis, eli kaikki se koko semmoinen, että monesti jos keissiä itse on siinä ideoimassa, niin se ideointen niin kuin keksii aika mielekästäkin työtä tulla, että keksii semmoisia ainutlaatuisia konsepteja ja pystyy luomaan niin kuin omaan päähän semmoisen mielenkiintoisen mielikuvan, mitä ongelmaa ratkaisemaan, että mitenkä paljon sitä pitää kuvata ja mitenkä paljon sitä niin kuin käsitellä. Että totta kai niin kuin iso osa pitää minua niin kuin monesti ensisijaisestikin kuvan käsittelijänä, mutta kyllä mulla se kuvaaminen on niin kuin tosi iso osa sitä, että hirveä suunnittelu ja kuvaaminen monesti on se niin kuin mukavinkin osuus, koska siinä pystyy olemaan niin kuin interaktiossa ihmisten kanssa ja sitten kotona tai työpaikalla, kotona kalsareissa ja työpaikalla monesti voi olla vaatteet päällä. niin, että voisi olla suotavaa ainakin. Niin, monien mielestä suotavaa. Niin tulee tietysti mietittyä tunteja sen eteen, että monesti noin minunkin kuvat on semmoisia, että ne on jollakin tavalla ehkä mahdoton pelkästään kuvata, jotenka sitten se lopputyö on sitä, että yritetään käyttää niitä työkaluja sitten, mitä on annettu, niin toteuttaa se visio, mitä
pää näkee. Mutta ihan kokonaisvaltainen prosessi yleensä, totta kai se kuvaaminen on siellä semmoinen puolikkaan tai yhden päivän kokonaisuus, ja sitten käsittely monesti on sitten se isompi osa, mutta isompi duuni melkein tehdään siellä ennen sitä koko kuvausta, että se ideointi ja koko se mielikuvan luominen, mitä ollaan tekemässä, ja jos mainostoimistolla tekee, niin se moodboardaus ja sketchaus, että pystyt sen oman visiosi siirtämään mainostoimiston päähän tai toisinpäin sitten, koska sitä visuaalista ei voi silleen sanoin kuvailla, että mitä ollaan tekemässä. Kyllä. Mites tuommoisen niin mainostoimiston kanssa, kun pelataan, niin kuinka paljon siinä kuvaaja itse saa olla vaikuttamassa siihen, että mikä on se lopputulos? Tuleeko kuinka paljon mainostoimistolta ohjeistusta vai mennäänkö sillä, että nyt on niin kuin, meillä on tällainen idis, että tästä lähdetään pallottelemaan sitten puolin ja toisin vai? Kyllä se monesti on semmoinen puhelu, että totta kai mainostoimistolla on monesti hyvinkin valmiita niin kuin näkemyksiä, mutta kyllä olen aina ajatellut sitä, että useampi luova pää pystyy luomaan vieläkin vaan yhdessä. Että minäkin tykkään olla paljon silleen niin kuin hands on siinä niin kuin ideoimassa mukana mahdollisuuksia niin kuin mukaan. Että silloin pystyy vielä pitemmälle viemään ja sitten kertomaan, että mikä on niin kuin mahdollista ja mikä ei ja mikä olisi järkevää jopa tehdä sitten tällä tavalla tai tällä tavalla, että mikä on kuvattavaa ja mikä on käsiteltävää ja onko siinä nyt sitten kaikki niin kuin kuvan käsittelyä tehty vai onko siinä jopa rakennettu pienosmallia vai lokaatiota. Että kyllä se on semmoista vuoropuhelua aika monesti. Joo, että vähän molempiin suuntiin sitten. Onko 3D, jossain vaiheessa teikki vähän semmoisia 3D-juttuja, että sulla oli osa kuvasta oli 3D:llä piirretty, onko niitä nyt niin kuin mainospuolella kuinka tämmöisiä keissejä sitten, onko se tulossa? Tai varmaankin eessäpäin, ja tietysti riippuen projektista, mihinkä se sopii, niin on tulossa, että itse teki niitä aikoinaan silloin 90-luvun vaihteessa, 2000-luvun vaihteessa tein 3D-mallintamista ja animaatiota, mutta kun ei ole pysynyt sillä tavalla se tekniikka yllä niin mieluummin sen ulkostaa, kun tarvitsee sitten palikoita. Että monesti voi olla, että jonkun elementin yksinkertaisesti mallintaa, kun ne niin sanottuja tämmöisiä keinotekoisesti tuotettavia, se ympäristön luonnon orgaaniset asiat, ne on edelleen tehdä uskottavasti. Että se kyllä tuommoiset niin kuin tietyt keinotekoiset asiat, niin ne alkaa olla sillä tasolla oikein selvää, että onko se rendattu vai onko se kuvattu. Joo. Niin, että tuommoista jotain rakennusta ja tuommoista on niin kuin helpompi sitten tietenkin, kun jotakin niin kuin metsää lähtee piirtämään sitten 3D:llä. Joo, se organisuus tekee siitä, että se ei, vaikka ne on tosi uskottavia nykyään, niin kyllä niistä monesti niin kuin sen näkee. Mutta tosissaan mielellään käytän sitten ulkopuolisia siinä, ketkä sen osaa niin kuin sen lajin paremmin tai on niin kuin kustannustehokkaampaa käyttää, kun itse ruveta jälleen kerran opettelemaan, että mitenkä ihmeessä tämä tekstuuri mä päättiinkään tähän nyt. Niin, kyllä. Joo, mites se on kumminkin on tollainen niin kuin pitkälle rakennettu ja noi kuvat sillä lailla, niin kuin voidaan puhua tällaisesta niin kuin high-end kuvasta, että niin kuin riittääkö Suomessa asiakaskuntaa sitten tuommoiselle kuvalle, pitääkö lähteä jo ulkomaille hakemaan asiakasta, onko täällä kysyntää sitten semmoiselle oikein rakennetulle mainoskuvalle? No joo, siis eihän se periaatteessa pelkästään ole mitään mä komposiittikuvia tehty. Mulla niinku se ala on niin sanotusti, mä mielellään kuvaan niinku henkilökuvia, että komposiittikuvia semmoisia rakennettuja totta kai huomattavasti vähemmän, mutta se kirjo on mitä mä teen, niin on aika iso, mutta monesti se on tosissaan, että jos mulle tulee se kuvaus, niin kyllä ne sen tyylin mukaan on jostain syystä jo valinnut minut, että silloin se, että kyllä ne henkilökuvatkin aavistuksen erinäköisiä on kuin semmoinen perinteinen, että sitten, sanotaan näin, että niitä kuvauksia on riittävästi tällä hetkellä tähän tilanteeseen. Kyllä, ja sulla on näitä koulutuksia otettu sitten siihen. Sä oot aina ollut tosi avoin kertomaan omista duuneista ja tekniikoista, millä teet. Mä muistan, kun varmaan ensimmäisiä kertoja tavattiin, niin sä löit niinku tyyliin jalat alta, että niinku sä kerroit kaiken, mitä sä teet ja kuinka sä teet. Että sulla on ollut tällainen lähtökohta niinku aina tähän kuvaukseen. Joo, ja siis on se niin hyvin pitkälle pysynytkin, että totta kai se nyt on siinä mielessä tosi mukava, että pystyy nyt niin kuin sitä, myös niin kuin tätä alaa kouluttamaan
jollakin tavalla, että on jotakin semmoista annettavaa, joka niin kuin ihmisiä kiinnostaa. Ja se on totta kai tähän nyt tämän viimeisen vuoden varrella niin täyttänyt tosi kivasti sitä tätä niin kuin kalenteria, ja se on, mä oon joskus halunnutkin ajatella sellaiset, että olisi kiva sellainen duuni olla, joka veisi ulkomaille. Ja sitten jotenkin ajattelin, että se kenties tulisi kuvaamisen kautta. No kuvaamiskeikkoja saattaa olla satunnaisen varrella, jotka saattaa viedä niin kuin ulkomaille, mutta kyllä tämä koulutus on jo, joka minut on vienyt nyt ulkomaille, että jotenkin jotakin tälle minun tekemiselle on tarpeeksi kysyntää, että on kannattanut kehittää sitä puolta. Niin sä oot nyt lähdössäkin, tässä kun tätä nauhoitusta tehdään, niin sä oot ensi viikonloppuna lähdössä Ranskaan pitämään kurssia. Mistä tällainen kontakti tulee, niin kun, että nyt johonkin Etelä-Ranskaan vai missä päin se edes oli? Mä en näitä paikkakuntia yhtäkkiä muistan, että missä päin Ranskaa ne oli, mutta mistä tulee tämmöinen kontakti, että niin kun lähdetään tänne pitämään kurssia? Joo, no nyt lähden Bretagne, eli se on tuolla niin kuin Länsi-Ranskassa, eli etelä minä olen kolunnut jo useamman paikan. No, mutta se tuli niin kuin, vähän reilu vuosi sitten tai puolitoista vuotta sitten helmikuussa olin tuolla Montpellierissa hakemassa sitä World Cupin pronssimitalia ja siellä sitten änkäydyin vähän kysymättäkin ranskalaisten ammattikuvaajien illanistujaiseen, kun en halunnut itsekseen olla. Ja sitten siellä sattui olemaan ainoat naispuoliset suostu minun kanssa puhumaan englantia, niin tutustuin ja ystävystyin hyvin ja sattuvat olemaan semmoisia puuhanaisia siinä organisaatiossa ja silloin tietysti tulin jo osalle porukasta tunnetuksi, kun pidin siellä semmoisen lyhyen Ignite-inspiroivan luennon 10 minuuttia ja sitten pokkasin sen VPC-mitalin, niin ihmiset alkoivat tuntea minua ja näkemään, että mä tein jotakin erilaista. Ja sitten nyt varsinkin kun palasin tuolta Walesista vuotta hieromaan, että kun siellä oli selkeästi tarve niin kun tälle vähän erikoiselle niin kun kuvan käsittely kautta toinille, niin ruvettiin sitten yhdessä järkkäämään aikaiseksi. Palaute olisi hyvä, että se rupesi niin kuin itseensä myymään. Ranskina se on niin klassinen tuon muotokuvauksen niin kuin kannalta, ja minä olen siellä spektrumin toisessa äärilaidassa oikeastaan sitten näiden omine ideoin, miten niin kuin näitä konsepteja ideoita niin, ja minkä näköisiä kuvia teen, ja jopa jaksan vie flashit joskus uloskin, niin sitten se on jotenkin niin hienoa siellä, että siellä tulee aika paljonkin varmaan vielä loppuvuonna. Useampi reissi tulee varmaan. Joo, siinä on varmaan ihan niin kuin kuvauskulttuurissa jo sitten eroa aika paljon, että se on niin kuin vähän jopa niin kuin eksoottista viedä sitten suomalaista kuvausta sinne. Joo, ja sitten se on tietysti heidän niin kuin ammatti. Siinä on siis tämmöisellä niin kuin muotokuva-kuluttajapuolella olevia ihmisiä, jotka osa tietysti tekee kaupallisiakin hommia, ja se kulttuuri on niin pitkään ollut siellä ja se muotokuva on tietyn näköistä, niin nyt esimerkiksi nämä kurssilaiset, mitkä on ollut minun kurssilla, niin on selkeästi pystyneet sitten näiden uusien tekniikoiden ja valaisusysteemeiden kautta niin tuomaan esimerkiksi omaan niin kuin tarjontaan tämmöisiä vähän niin kuin black label-tuotteita, että jolloin pitää pikkusen enemmän pistää aikaa ja panosta siihen, mutta sitten ne kuvatkin on niin kuin vähän erikoisempia. Niin ne on pystynyt tekemään siellä vähän enemmänkin niin kuin uusia bisnesalueita on tuottanut sitten, kun he ovat oppineet vähän jalostamaan sitä vanhahtavaa, tai ei välttämättä vanhahtavaa, vaan sitä klassisempaa tyyliä myös sitten tarvittaessa toiseen suuntaan. Aivan. Joo, mutta tässäkin se, että niin kun itse pitää lykätä jalkaa oven väliin ja ottaa kontaktia ja rakentaa sitä verkostoa, että pääsee niin kun hommissa eteenpäin. Joo, siis se on, että kun ne tämmöiset niin kun mahdollisuudet on niin kun joka paikassa. Niin kuin voisin kuvitella, että minäkin pähkäsin sitä, että lähdenkö minä änkäytymään nyt esimerkiksi tähän tilanteeseen sitten siellä Ranskassa, että olisin minä voinut itseksikin mennä sinne jonkun kaljatuopin kanssa niin kuin jonnekin baariin, mutta sitten kun ajattelin, että siellä kokoontuu joku 50 kuvaajaa, vaikka tiesin, että aikamoinen hylkiö siellä sen oman kieleni kanssa tulee olemaan, niin siitä huolimatta se, että sä menet sinne ja saattaa tapahtua, avaat sen suus vaan ja rupeat niin kuin kertomaan mitä oot, mitä teet, niin kyllä se on niin itsestään kiinni se koko, ja tuo verkostoituminen on niin kuin, se on vähän erilaista minun näkövinkkelistä kuin tuommoiset tapahtumat, minnekä mennään verkostoitumaan. Joo, kyllä. Että suuta auki ja esitellä niitä omia duuneja, että se on varmaan niin kuin monellakin suomalaisella olisi opittavaa siinä. Joo, ja toi varsinkin se niin kuin omien duunien niin kuin
näyttäminen, että tämä on mitä on kurssilla, niin sinäkin olet ollut minun workshopissa, niin muistat, miten paljon minä painotan sitä, että me ollaan visuaalisella alalla ja ihmisillä ei ole niin kuin sitä lopputuotetta edes näyttää muuta kuin kännykän ruudulta Instagramista niitä kuvia, niin on se niin erilainen homma, kun se iskee tuommoisen printatun portfolion käteen ja joka portfolio voi kiertää isossa ryhmässä ja et sinä voi kertoa, että minkälaisia kuvia sinä teet, että jos minäkin sanoisin jollekin, että ne on semmoisia kivasti, ne näyttää vähän silleen maalatuilta ne kuvat ja näin poispäin, niin minkälaisen kuvan siitä nyt sitten saa sitten lopulta, että se on vaan se visuaalinen puoli pitää näyttää, että minkälaista, mitä sinä teet. Totta kai ne on niin kuin tarvittaessa myös niin kuin digitaalisessa muodossa jossakin niin kännykässä saatavilla, mutta mulla on tuo pikkuinen A5 kokoinen A4 siinä välimaassa oleva, niin on melkein aina, siis ihan sama minnekä mä menin on se mukana, että laukussa se kulkee sopivasti mukana ja koska sehän siinä on, että niitä tilanteita tulee niin kuin vastaan niin kuin missä vaan, että ne asiakkaat voi olla tosissaan ihan missä vaan ja sen kun oivaltaa ja hakee niitä tilanteita, milloin pääsee näyttämään se portfolio, niin siellä on potentiaaliset asiakkaat on niin kuin ihan peruskauppareissulla saattaa hyvällä tuurilla olla. Ja sä teet noita omia prokkiksia tosi paljon. Mikä sulla on tavoite niiden kautta, kun tässä viimeksi oli tätä viikinkikuvaa ja Ilta-Sanomien mukaan 10 000 arvoisia projekteja, että näillä täytyy kumminkin olla joku muukin tarkoitus kuin tekemisen ilo, että niin, toki sä varmaan ole itse niistä maksanut 10 000, mutta jos asiakas olisi tilannut tällaisen keissin, niin varmaan olisikin arvokas projekti. Että niin. Se oli Ylen uutisointia parhaimmillaan toi, ja siis sehän muuttui jo itse asiassa muutamissa suissa, kun olivat rikkinäisen puhelimen kautta kuulleet tämän, niin että minä teen jo 10 000 arvoisia kuvia ilmaiseksi Hollywoodiin. Jaa, se lähti jo niin pitkälle. Se on jo sillä asteella. Mutta joo, siis omat projektithan on mulla sitä, että silloin minä teen melkein just sitä, mitä minä tykkään. Ja niillä on jonkin sorttinen monesti semmoinen jo ennalta mietitty semmoinen potentiaalinen polku. Eli jos minä teen tämmöistä ja mietin sitä, että mikä siinä pystyisi olemaan se kenties se niin sanotusti kuvitteellinen asiakas, vaikka siinä ei ole asiakasta. Mutta ne on kaikki niin kuin minusta lähtöiset ja semmoisia kuvia, kun minä haluan tehdä ja haluaisin, että kenties joskus joku asiakas olisi ja pyytäisi sitten niin kuin oikeinkin tuommoisen tehtäväksi. Ja kyseinen vaikka tuo Vikingsi-kuvaus, niin se lähti niin kuin vaimolle tehty se syntymäpäivän lahjasta ja niin kuin sitten totta kai kun siihen poimitaan tuommoinen niin kuin puhelinpalaverin pohjalta otsikointi, kun sanon sitä, että jos tuommoinen prokkis tehtäisiin kaupallisena jollekin HBOlle tai History Channelille, jossa tuotetaan tuommoinen vajaa 10 ton tasosta kuvaa, kaikki ne hommataan siihen yksi ilmeistä hevosta ja teetään tuommoinen harniska niin kuin käsityönä ja näin poispäin, niin, ja otetaan kuvalisensioinnit näin poispäin, niin kyllä siinä helposti pyörähtää useampi 10 tonni. Mutta mullehan se ei sinällään, että se on niin kuin työtä ja sitten tässä on ollut niin kuin uskomattoman hyviä tyyppejä niin kuin ympärillä olla niin kuin mukana tekemässä sitä ja että semmoista niin kuin rahallista arvoa, niin sanoisin, että niin kuin alle tonnin siinä on niin kuin selvinnyt, mutta se on kirjoitettuna se koko tarina tuonne minun blogiin, että mistä se lähti, että minkä takia nyt senkin verran niin kuin sijoitettiin noihin yhteen harniskaankin ja rahaa, että syntymäpäivä lahjarahoja käytettiin, mitä keräsin vaimolle, niin semmoisen, ettei ne maitokauppaan mene sitten. Siis, ja siitä on erilainen niin kuin siis halu myös niin kuin yrittää levittää sitä. Ja esimerkiksi mä yritän niin kuin projektien kautta löytää semmoisia niin kuin tilanteita, milloin kanssa niin kuin ajankohtaisesti esimerkiksi niin kuin järkevä toteuttaa. Eli toikin Vikingsi sattui nyt silleen sopivasti, että tiesin, että 4. seasoni alkaa Supilla Suomessa ja niin samalla viikolla kaikki kuvat valmiina ja se on ajatuksella mietitty, että sulla on niin kuin valmiiksi pureskeltua materiaalia. Niin ja sulla taisi olla tämä Star Warsin aikaan, taisi olla vähän vastaava projekti, että kun leffa pyörii täällä teatterissa, niin sitten tulee siihen liittyvää kuvaa sitten samalla. Joo, siis tämä oli toinen juone silloin, kun noi cosplay-kuvat lähti viraaliksi, niin taisi olla Ilta-Sanomissa ensiksi ja sitten tietysti kun Ilta-Sanomat oli julkaissut niistä omalla hienolla otsikoinnillaan, niin ajattelin, että kun tuli tämä May 4th päivä, niin minä kasasin sitten niistä esimerkiksi sillä samaisella viikolla sitten semmoisen
10-12 kuvan paketin ja laitoin sitten silloin Iltalehdelle ja jälleen kerran pureskeltua valmista sisältöä. Ja teihän minä Zoolanderin elokuvan tiimellyt jotakin, ja siis kavereiden kanssa hölmöilyä yhden maskin kanssa ja siitäkin tuli, sekin taisi mennä ihan aika moneenkin paikkaan, mutta se ei ole niin kuin siis tietenkään se ei ole niin kuin päätarkoitus, vaan se kuva itsessään on se, mutta minä mielellään yritän kirjoittaa sen niin kuin tarinan sitten auki sillä tavalla, että se ei kiinnosta pelkästään sitä minun kollegakuvaajia, jotka sitten siellä Facebookissa peukuttaa sitä kuvaa tai ovat peukuttamattaan, vaan että sille tulisi sitten näkyvyys pikkusen isommalla otannalla siis semmoisiin ihmisiin, jotka eivät edes tiedä, kuka minä olen. Niin sen takia mä yritän miettiä sen tarinan siihen taustalle semmoisessa muodossa, tai kirjoittaa sen, että sitä löytäisi siihen sen kyljen sillä tavalla sen aiheen ympäriltä, että se olisi niin kuin mielenkiintoinen kuin pelkästään, että kattokaa, että tämmöisen kuvan tein. Kyllä. Sulla on kumminkin niin kuin tämä Hollywood-leffajuliste on ollut sulla pitkään, mitä on niin kuin tiennyt, että sulla on tällainen tavoite. Tämä on tietysti niin kuin yksi konsti niihin, mutta onko minkäännäköistä kontaktia sinne suuntaan? Että onko mitään kanavaa, mihinkä päin kuvia saa lykättyä? Joo, sehän on semmoinen niin kuin, sillä tavalla semmoinen utopistinen niin kuin ajatus. Tiedän sen, että siinä on kourallinen ihmisiä, jotka niitä periaatteessa tässä maassa järjestää ne tietyt samanlaiset ihmiset, ja se on semmoinen hassu, vähän lapsellinen, naivikin niin kuin toive, että semmoisia joskus pääsisi tekemään. Mutta esimerkiksi tuon niin Walesin vuoden jälkeen, niin kyllä mulle jäi tosi hyvät kontaktit tuonne niin kuin BBC:n niin kuin TV-puolen niin kuin maailmaan, ja sitä kautta on myös tähän niin kuin leffamaailmaan, ja mä en koskaan tiedä, että siellä on monet ihmiset, jotka näkee tasaisella syötöllä myös niitä kuvia. Se on semmoinen lapsellinen tavoite, joka pysyy siellä niin kuin alitajunnassa ja selkärangassa niin kuin koko ajan. Mutta esimerkiksi tuossa, mä hokasin sen tuossa Walesin vuoden aikana kanssa, että tavoitteet pitää niin kuin asettaa, mutta sen jälkeen kun ne on asetettu, ne pitää unohtaa. Ja mä huomasin siellä, että tämä oli se niin kuin tapa, että jos minä niin kuin yritän siihen tavoitteeseen päästä pelkästään sen takia, että minä haluan siihen tavoitteeseen, niin se ei tapahdu. Ja sitten lopetin sen yrittämisen, mutta se oli koko ajan siellä takaraivossa, niin yhtäkkiä minä pääsin siihen tavoitteeseen, jolloin koska se kansa ymmärsi sen, että sä et pysty niin kuin vaikuttamaan siihen sillä tavalla suoraan, että pääsetkö sä siihen tavoitteeseen, mutta sä pystyt vaikuttamaan siihen omaan käyttäytymiseen ja avatapa sillä omalla käyttäytymisen muuttamisella enemmän niitä mahdollisuuksia, että se saattaa tapahtua. Niin tämä oli semmoinen omia oivalluksia kanssa tässä. Että aivan. Mutta tietysti yksi tämmöinen, että niin kun julkaise sellaista kuvaa, mitä haluat tehdä, että niin kun se on tietysti varmaan yksi semmoinen, että niin kun sillä sitten vaikka ei nyt olekaan se Hollywoodin ensimmäisenä sieltä niin kun vastassa, mutta niin kun duunit yleensäkin sitten, mitä tarjotaan, niin on semmoisia, mitkä niin kun on sitä tyyliä. Ja joo, totta kai, että jos minun kuvaa oma arsenaali, mitä minä niin kuin kuvaisin, olisi vaikka pelkästään tuossa jotakin tuotekuvia, jostakin korusta tai sitten niin kuin vähäpukeisia naisia, niin eipä se hirveän paljon ohjaisi minua nyt sitten kenenkään mielestä mihinkään suuntaan. Totta kai, että kun minä tuotan sellaisia kuvia, mitkä voisi olla kenties aidostakin niin kuin elokuvasta tai aidon elokuvan, niin minulla on sen niin kuin mahdollisuus, että joku oikea henkilö näkee ja sanoisi, että onpas oikeasti hieno, että me voitaisiin käyttää tätä tyyppiä tähän, että muutahan sulla ei ole mitään mahdollisuutta. Että sen takia ne omat projektit ohjaa sitä, että minkälaisia projekteja minä haluaisin, että joku joskus niin kuin tilaisi sitten niin kuin ihan kaupallisena projektina. Kyllä. Ja ihan vaikka nyt tavoite olisi siinä omalla kylällä kuvauksia, niin kun saada tietyn tyyppisiä kuvauksia, niin totta kai se, että se portfolio näyttää siltä, että mitä sä osaat ja haluat tehdä, niin totta kai se ohjautuu se asiakaskunta sitten sen mukaan. Kyllä, siis ihan täysin just, niin kun, olipa se mikä vaan niin kun tämänkin alan osa-alue, niin näyttäisi mieluummin semmoisia kuin mitä haluaa tehdä, eikä semmoisia, että mikä pitää pitkin hampain niin kun lähteä tekemään, kun ei se kiinnosta. Kyllä. Ja mitäs sulla on vähän oli yksi projekti, tämä Last Air on Earth kuva, minkä teit, ja se on vähän enemmän tällaista niin kuin kantaa-ottavuutta jo ehkä, että onko tämä nyt uutta teemaa, mitä on tulossa sitten, vai oliko tämä ihan yksittäinen
Joo, se siis itse asiassa tässä on tehty muutamakin semmoinen, no toinen sillä tavalla snaristi, se ei suoraan kantaa ottavaa ollut, mutta siitä sitten tuli vähän jännällä tavalla, vähän erikoisempi kuva oli tuo toinen, tuo Endless, oma poika enkelinä, siitä tuli kanssa aikamoiset reaktiot, mutta toi Last Airi, kyllä, omat projektit varmaan tulee olemaan myös ton kaltaisia, jolloin saatan ottaa johonkin aiheeseen kantaan omalla tavallaan tai herättää vaikka sen aiheen, että minä sillä tavalla niin kuin omassa kasvina viestinnässä nyt mihinkään ilmastonmuutokseen tai niissä blogeissa niin kuin rupea sen ihmeellisimmin, vaan minä lähinnä tuotan kuvaa, mikä minun mielestä niin kuin osuu siihen aikaan ja aiheeseen ja jokainen sen tulkitsee sitten tietyllä tavalla itse, että minä en niin kuin valmiiksi pureskeltuna sitä, mutta se on ehdottomasti tulee varmaan jatkossa olemaan enemmänkin, koska toi on jo pitkälle mietittynä sarjana ollut pitkän aikaa toi maailman viimeiset asiat. Aivan. Mitäs sä minkäsmoiset asiat sä paljon otat niin kuin leffoista juttuja ja vanhoista maalauksista tämmöisiä? Onko niin kuin tällaisia erityisiä innoittajia, niin kuin, mistä aina löytyy aihetta tai valokuvaaja tai maalari tai joku tällainen, mitä seuraat ja niin kuin, minkä juttuja haluaisit tehdä? No siis ei suoranaisesti, mä vaan huomannut sen, että ne inspiraatiot tulee tällä hetkellä niin kuin joka paikasta ja paljon parempia ideoita tulee, kun siihen tulee mukaan tämmöinen niin sanottu randomi muuttuja, että kun liian helppo on tässä maailmassa niin kuin ottaa idea ja tehdä omaa näköinen, joka on aika rajalla, että ollaanko siinä kopioimisessa ja itse yritän välttää siihen jonkun randomi muuttujan sen ympärille, jolloin yritetään luoda sitten jotakin muuta. Ja sanotaan, että tällä hetkellä paras luovuuden lähde on tuossa koulutuksessakin nykyään käyn sitä läpi, niin se on hauskaa, että kun jos tekee tämmöisiä kuvia, niin tuokin se randomi muuttuja, mitä ei itsekään oikein pysty ajattelemaan, niin painakaapa 10 kertaa Wikipedian random-artikkelia ja katsokaa, lukekaa niitä artikkeleita, että ne on kuvia. Se on aika mielenkiintoinen. Joo, että ottaa niin kuin, sulla on tällainen Steal Like an Artist-systeemi ollut käytössä, että niin kuin varastetaan idiksiä sieltä ja täältä ja yhdistellään niistä sitten ihan uudeksi teokseksi, että ei olekaan se kopiointi suoranaisesti, vaan sitten, että luodaan samalla jotain uutta kuitenkin siinä. Joo, ja siis se on niin kuin ajatus, joka nyt on niin kuin kulkenut niin kuin pitkään, ja mä sitä myöskin yritän niin kuin ihmiselle niin kuin terottaa sitä, että kuinka erilaista se on, se varastaminen, että kaikki asiat on keksitty ja kaikki kuvat on jo tehty, mutta sinä ottamaan jotain. Se on sinun tehtävää tuoda siihen se uusi. Ja niin kuin prosessi periaatteessa, mikä mullakin on, niin tarvittaa useampia niitä ideoita, plus sitten täysin randomia siihen niin kuin mukaan, jolloin se muuttuu sitten jotenkin uudeksi. Et se on kyllä ehdottanut, että minä olen ihan varas. Että mulla on semmoinen kaatissäkki tuolla niin kuin ideoita, joiden pariin minä menen sitten, kun mä rupean luomaan jotakin ja katson sitten, että mä olen kirjoittanut tuosta ideasta ton verran vaikka tekstiä, että miksi minä olen sen varastanut. Että se ei ole pelkästään sitä kuvasta, vaan se saattaa olla joku blogiartikkeli, se saattaa olla väri tai ihan mitä vaan. Että. Joo, kerääksä sä kuinka paljon varastoon niin kuin idiksiä vai niin kuin toteutatko ne saman tien vai onko sulla joku mustakantinen vihko, mihinkä kerätään ajatuksia ja niitä toteutetaan joskus? Mulla on niin kuin, siis Pinterestissä on hirveän kokoinen boardi, sitten mulla Evernoteissa on niin kuin läjää, siis eli niitä on niin kuin satoja, ellei niin kuin jopa tuhansia saattaa olla siellä niin kuin semmoisia niin kuin kirjoitettuja kuvia tai artikkeleja, jotka on niin kuin jo ajateltu kuvana, niin kuin, mutta se ei ole vielä valmis siinä vaiheessa, vaan että siinä on vaiheessa, kun tulee asiakasprojekti tai sitten joka omaa rupeaa tekemään jostain syystä, niin mä menen sinne ja mä muistan tietyt jutut ja mä sitten poimin ne käsiteltäväksi, ne niin kuin vaikka 3 varastettua ideaa, että joku saattaa olla lehtiartikkeli, minkä minä olen pistänyt, että toi olisi kiva kuvakonsepti tehdä, tai sitten voi olla niin kuin väri jostakin kuvasta tai tyyli valaasta käsittelyhomma, tai sitten joku yksittäinen kuva, jonka on tallettanut jollakin tavalla, ja sen jälkeen niistä syntyy se uusi, ja niitä ideoita mulla on ihan hirveästi tuolla, ja ne on sitten tulee sitten elää semmoista
aaltoa. Mulla on semmoinen viitisin kuva tällä hetkellä koko ajan on semmoista, että odottaa, että milloin minä sen tuotan, semmoisia, mitkä on niin kuin pitkäaikaisia, että haluan tehdä. Mutta ne tulee sitten, kun ne on niin kuin palikat kohdillaan. Eikä odottaa sopivaa asiakasta tai sopivaa yhteistyökumppania. Tai sitten sopivaa aikaa, että jotakin on tapahtumassa kenties, jolloin voi ajatella, että kannattaisipa tehdä tämä nytten, jolloin minä saisin siihen tuossa samassa aallossa esimerkiksi, pystyisin tekemään sisällön tästä ja syöttämään sen näin tänne. Eli siellä on paljon semmoisia tiettyjä hinnet, jotka saattaa herätä yhtäkkiä juuri siinä kyseisessä ajassa henkiin, kun minä näenkin jonkun lehtiartikkelin, että nyt tämmöistä on tapahtumassa, niin muistan sen, että ok, että tämä, jolloin mä pystyisin kirjoittamaan sen sisällön siitä ja siinä samassa aallossa tuottamaan materiaalia, jolloin se olisi mahdollista edes saada se jonnekin niin kuin mediaan kenties. Kyllä, joo, että saa sitä näkyvyyttä sitten sitä kautta. Joo, ja siis ei se ole niin kuin päämäärä tietenkin niin kuin aina, mutta totta kai, että jos minä tuotan jotakin, että mahdollisimman moni sen myös niin kuin näkisi. Että ei mulla ole sitä tarkoitus, että minä tuotan kuvan ja niin kuin hypistelen sen tuolla omalla kiintolevyllä ja katselen sitä itse. Että kyllä minä nyt haluaisin, että mahdollisimman moni sen kuvan sitten näkisi, mutta mulla on, pyrin kirjoittamaan siihen sen tarinan sinne taustalle, että se kiinnostaisi mahdollisimman montaa. Että se on se sisällön tuottaminen on ihan avainasema siihen, että ne on edes mahdollista, että joku tommonen mainstream-media sen ottaisi. Ja tarinat on tärkeitä sitten muutenkin, että ne ei ole vain kuvia, vaan sillä on tosiaan joku sitten tarina takana. No kyllä vahvasti kyllä yritän omat projektit aina levittämään ja etsimään siihen sen kulman, sen konseptin sisältä, että mikä on semmoinen mielenkiintoisin kertoa. Mitäs sulla olisi nyt loppuun vähän vinkkejä harrastajakuvaajalle, tai miksei nyt semmoiselle vähän niin kuin ammatikseenkin tekevälle jo? Mikä sellainen, niin kuin, mistä lähtee liikenteeseen? No kyllähän se niin kuin ensimmäisessä vaiheessa tarvitsee, että sillä on niin kuin minkään maailman mielenkiintoa edes lähteä toteuttamaan. Että se tarvitsee niin kuin sitä itsestään henkilöstä niin kuin lähteä se mielenkiinto, että minä lähden toteuttamaan jotakin niin kuin erikoista, eikä pelkästään niin kuin räiskimään tuonne niin kuin kaiken maailman kuvia, vaan että monesti se vähemmän on enemmän. Suunnittelee ja miettii ja kehittää sitä ja selvittää, että miten se kannattaisi toteuttaa. Tekee vaikka yhden projektin sellaisen, että jokaisella on semmoinen kuva, siis usein on, että minkä haluaisi tehdä, mutta sitten on vaan yksinkertaisesti niin laiska, että sitä ei koskaan tee. Ja sitten yhtäkkiä huomaakin, että Facebookin ryhmässä onkin semmoinen kuva, minkä juuri minä olisin keksinyt tekemään, ja että ottaa pattiin. Mutta kun siitä tulee tämä tilanne, että no sinä et itse tehnyt sitä, niin voisi aloittaa siitä, että tekisi sen. Niin, aivan, että ota ja tee. Ota ja tee. Sitten tämä on niin kuin jännä, kun se luovuus sananakin ja koko niin kuin tämä toiminta, niin se tarvitsee sitä tekemistä. Että jos se jääpi siihen ideatasolle, että ai vitsi, että olisi hieno tehdä tollainen kuva, niin silloin sulla on pelkästään luoda se kuva päässäsi. Mutta kun se luovuus tarvitsee sen tekemisen siihen, niin sitten pitäisi lähteä tehdä se. Niin suosittelisin, että haastaa itteensä sillä, että toteuttaa, vaikka se epäonnistuisi, niin siitä huolimatta sen prosessin aikana sinä olet oppinut hirveän paljon ja seuraavan kerran sinä olet jälleen parempi. Että siirtyisi siitä, että minä näen tällaisen hienon kuvan päässäni mielikuvitusvaiheessa siihen luovaan ja siihen tekemiseen, että entäs jos sen tekisikin ihan ja yrittäisi tehdä sen semmoisena, kun se päässään näkee. Että ei muuta kuin tekemään, että sillä sitä oppii sitten. Kyllä. Kyllä. Näin, meillä rupeaa olemaan materiaalia ja tässä netissä nyt aika lopu sinänsä, mutta ei näitä määrättömyyksiä kuunnella. Mutta minua voi sitten lisää kuunnella siinä, mulla tulee se kurssi eetteriin nyt tässä. Kyllä, Antin kursseilla anttikarppinen.com ja aliaskreative.fi, sieltä löytyy sitten varmaan kontaktia eteenpäin. Ja ketäs suomalaista kuvaajaa sä haluaisit kuulla tässä sarjassa? Aika paha Markku Lähdesmäki olisi mielenkiintoinen saada kommenttia tuolta Rapakon takaa, että jos tavoittelet Markun, niin se olisi jo kova juttu. No niin, otetaan Markku tähtäimeen ja tehdään. Kiitoksia, moi. Moi. No niin, näin on ensimmäinen lähetys saatu pakettiin. Pahoittelut tosiaan tuossa yhteyden pätkimisestä. Koitetaan seuraavaa saada vähän tekniikkaa kondikseen sitten niin, että siltä vältyttäisiin. Tantin teesit varmaan tuli hyvinkin selväksi tuosta, eli menkää ja tehkää, pitäkää se portfolio mukananne. Tässä olisi itselläkin petraamisen varaa, täytyy
kirja laittaa painoon välittömästi. Ja tietenkin se, että verkostoitukaa uusien tyyppien kanssa, että niitä mahdollisuuksia tosiaan löytyy sitten joka kulman takaa. Kommentteja ja arvioita voi tässä lähetyksestä käydä antamassa mielellään. Otetaan palautetta vastaan iTunesissa tai SoundCloudissa tai minkä ikinä kautta tätä kuuntelettekaan. Facebookista löytyy sivut Studio Street vieraissa. Käykää tykkäämässä siellä, niin saatte vähän ilmoitusta seuraavista jaksoista. Sinne voi käydä ehdottaa vieraita, voi ehdottaa myös itseään, jos tuntuu, että on jotain sanottavaa tässä ohjelmassa. Katsotaan, kuinka homma edistyy. Yritetään saada uutta jaksoa ainakin kerran kuukauteen, mahdollisesti jopa parikin kuukaudessa. Mutta se on tältä erää. Morjens!